Maria Penttinen Jyväskylän agility-tiimistä. Hieno poika. Hienosti istuu. Hyvä poika. Tule rengas. Käpit. Nokkisemme siellä ensimmäisellä kentällä olevalla rakennuksella saatte ihan vapaasti käydä siellä. Kannattaa mennä, joko tuo ykköskisa käyty. Täällä on A-kisan epävirallisia tuloksia, jotka näyttää siltä, että Minessä oli hylkyjä kaikki. Medessä voiton vei epävirallisesti Jesper, toisena Sani ja kolmantena Sotti. Ja makseissa piikkipaikalla Enne, toinen Vili ja kolmas Lotto. Eli siellä näytti makseissa siltä, että kakkos- ja kolmossija ottaneet on noussut kakkosi. Hyvä Mari!